No niin, tässä näemme Serie A Team of the Seasonin. Siellä on 97 Rafael Leaota, se me saadaan tänään. Berardia, Dybalaa, Vlahovicia, Immobilea, Tonalia, Hernandezia, Koulibalya, Milinkovic Savicia, Brozovicia, Calhanoglua ja vaikka mitä muita pelaajia. Tänään ensimmäinen Serie A Team of the Season pakettien avaus. Olen pahoillani, että tässä on kulunut nyt aikaa. Mun oli tarkoitus tehdä tämä aikaisemmin, mutta mä oon nyt ollut Loimaalla käymässä ja siellä on muun muassa uusi IRL-futisvideo kuvattu, joten sellainen on tässä joku päivä tulossa. Tänään tavoitteena saada Serie A totseja ja sitä varten meillä tosiaan on tämä AC Milanin paita, koska toi 97 Rafael Leaon kortti olisi kyllä. Se olisi aikamoinen herkkujen herkku, myös 96 Dybala kelpaisi ja joku 95 Theo Hernandez, se niinku, se olisi varmaan mahtava kortti. Mutta turhat haihattelut sikseen, meillä on tänään näiden korttejen lisäksi myös, oliko täällä MLS-totsit, muutama Man of the Match, muun muassa Courtois. Meillä on Rest of the World, Team of the Seasonit, muun muassa sieltä on Tavernier, sit siellä on 95 Oscar, sit meillä on myös, jos mä oikein muistan, niin olisiko ollut MLSn totsit. Mutta Storessa 11 playerpickiä, ja sen jälkeen me mennään pakettien parinaan. 81 plus playerpickiä, 3 vaihtoehtoa, ja tästä ensimmäinen nyt jotain hyvää. No, sieltä tulee 83 Gosens. Se on ainoa järkevä vaihtoehto, koska nää herrat mulla jo on. Joten tosta 83 Gosens. Valitettavasti Gosens ei sitä totsia saanut. Muuten me oltais saatu siitä hieno totskortti. Nyt toinen. 86 Thiago. Okei, nyt alkaa jo. Tää on jo walkout, mikä tarkoittaa sitä, että päivän ensimmäinen walkout on napattu. Jos Rebicistä vaan suinkin olisi Team of the Season-kortti tullut, niin sieltäkin olisi jälleen sininen kiiltänyt läpi. Mutta ei tullut, mikä tarkoittaa sitä, että otetaan täältä pakan viimeinen ja nenälläpä vielä. Eli kolmas player pikki tälle päivälle. Ja 84 Felipe on päivän valinta, brasilialainen Atletico Madridin keskuspuolustaja. Se ei meitä auta. Ja neljäs player pikki käyntiin. Nytkö? Ai, vieläkään ei totsia näy. 83 Lemar on näistä se järkevin valinta. 186, 184, 283 ja tästä päivän viides player pikki. 83 Angelino. Tätä Marco Asensio se nyt kummasti tarjoaa. Pitääköhän meidän se jossain vaiheessa ottaa, vaikka mulla se jo valmiiksi klubissa on. Kun se kerran, musta tuntuu, että EA haluaa, että mä otan sen. Vähän siltä vaikuttaa. No, tästä lisää. Sinistäkö? Ei tuu. Sieltä tulee 84 Kieran Trippier ja se on päivän valinta. Ja näin meillä on vielä 5 player pickia jäljellä tosta. Come on! Come on, sininen. 87 Ruben Dias. Jos olisi ollut valioliigatotsit nyt paketeissa, niin te tiedätte mitä olisi tapahtunut. Me oltaisiin saatu aikamoinen, aika kiva, kiiltävä sininen Ruben Diasin kortti. Mutta ei ole. 4 viimeistä player pickiä ja nyt ei tuu sinistä. 82 Dumfries on se valinta. Ja kolmanneksi viimeinen. Se me otetaan pikkurillillä. Nyt all in, koska pikkurilli, siinä on sitä maagista kosketusta. Nyt, please, oo sininen. 84 Jack Grealish. 84 saatu ihan mukava määrä. 83-osia. 186 ja 187. Mutta tots on edelleen näistä player-pikeistä saamatta. Mä en tainnut viimeksi saada, kun oli Ranskan liigan totsit. Niin näistä player-pikeistä, näistä ei juman kautta totsia tuu. Se on niinku, se on, EA on sinnikäs näiden suhteen. 88 suoras on hyvä. Se on hyvä player pikki, se on hyvä rating, sitä me tullaan tarvitsemaan. Mutta kun tästäkin vaan olisi ollut 95 rated Team of the Season kortti tossa jokunen aika sitten paketeissa, niin se olisi ollut viimeinen player pikki. Nyt pelasta päivä, sininen. No. Siis kun mä saan joka viikko niitä pelaajia, jotka on just ollut totsina.
Mut en koskaan sitä itse totsia. Haalandistakin oli vähän sitä hieno, makee Team of the Season-kortti, mutta ei enää. No, nyt heitetään nää klubiin. Nyt kävi tällä kertaa sieltä ei totsia tullut storessa huikeat 48 pakettia. Emme suinkaan kaikkia tänään ehdi availemaan. Mutta tosta tietysti kevyillä paketeilla, eli pienellä gold packilla aloitetaan, niin kuin varmasti kaikki on. Siitä on tullut pieni meemi jo mun kanavalla, että Andy otetaan gold packia. No joo, mä aloitan gold packilla, koska ei kannata huipulle mennä suoraan. Sitä paitsi äsken me saatiin kyllä iso läjä hyviä reitingejä, tai mitä reiting, no oli niitäkin, mutta hyviä pelaajia, valitettavasti totsia emme sieltä saaneet. Joten avataan nyt tähän alkajaisiksi pari kämästä gold packia, josko täältä nyt sitten jotain. 1500 coinsia, se tietysti, sehän meille maittaa oikein maukkaasti. En mä tiedä, onko näitä paljon näitä gold packia? Ei. Nyt mennään premium gold packin pariin, eli 7,5 tonnin paketti. Tääkin on ihan vasta lämmittelyä ja lämmittelyksi myöskin jää. Yeah. Onko se kenties Gareth Bale, joka sieltä saatiin? Kyllä, eli Real Madridin jättävä pelaaja. Vielä ei ole varmuutta siitä, että mihin hän menee. Onnittelut muuten Gareth Baleille MM-kisapaikan johdosta. Tosiaan Wales voitti Ukrainan 1-0. Ja ymmärrän, että varmasti monet olisivat myös halunneet Ukrainan voittoa. Totta kai tiedämme kaikki, että minkä takia. Mutta jalkapallo on jalkapalloa ja parempi joukkue voitti ja mä oon siinä mielessä sitä mieltä, että se olisi ehkä ollut vähän jalkapallon vastasta, jos tässä tapauksessa Ukrainalle oltaisiin annettu voitto. Koska sit se olisi vienyt, niinku, koska jalkapallo kuitenkin, siinä on niinku kyse siitä, no joo, en mä tiedä mitä mieltä te olette, olisiko Walesin pitänyt antaa Ukraina voittaa. Mä oon sitä mieltä, että ei, koska no mä sanoin, että sit siitä olisi mennyt vähän se, jalkapalloilusta menisi vähän se pointti. Mutta 43 pakettia ja seuraavana Premium Gold Players Pack, eli 25 tonnin paketti. 12 kulta pelaajaa, 3 niistä on rareja ja siellä lymyilee yksi vähintään 80 rated pelaaja. Nyt hops. Mitään sieltä ei tule. Ranskalainen CAM-pelaaja, ei mitään hajua, että kuka mahtaa olla kyseessä. Se oli Ndombele ja Vazlis, ja nämä pelaajat pääsevät suoraan päätetransferlistalle, koska klubissa multa näyttääkin he jo löytyvän. Premium Gold Players paketteja on aika paljon, joten otetaan tuosta nyt toinen, otetaan nyt Untradeable, joten jos nyt tulee joku hullu, niin sitä emme valitettavasti voi myydä, koska tästä ei paljon, mulla on aikaa, joo ei täällä mitään hyvää tuu. Näistä ei. Ei se hevillä kyllä FIFA mulle mitään hyviä kortteja anna. Tosiaan on ollut kyllä aikamoisia katastrofeja tämän kauden Team of the Season pakettien avauksessa. Mä en ottanut saada niinku, avataan Small Rare Gold Players Packi. Sieltä tulee yksi vähintään 82. Mä en ottanut saada niinku yhtään mitään huipputots-pelaajaa. No Bernardo Silva, se on mun paras. Se on 94. Se vähän harmittaa, se vähän häiritsee. Täältä tulee Walkout, se on... Joo, se on Rodri. Rodristakin oli vähän aikaa sitten totskortti, ei kyllä mikään hyvä. Eikä myydy kyllä yhtään mitään, joten... Ja joku Sahiti. Tää on jonkinnäköinen pelaaja. Oliko nää... No nääkin on untradeable, joten ei me tällä mitään tehdä. Sitten katsotaan, lähteekö Marcelo. Ei lähde, mites Aranguiz. Ei myöskään lähde, joten nyt on pari pelaajaa. Valitettavasti päätymässä Quicksell-listalle ja sieltä emme heistä saa latin latia. No, 40 pakettia vielä meillä on aikaa. Mä en tiedä, miksi mä sanoin noin. Rare Gold Pack, 25 tonnin paketti tästä seuraavana. Näistäkin ollaan nähty vaikka mitä pelaajia vuosien varrella. Tuleeko yksi lisä siihen sanalliseen arkkuun? Ei tule. Brasiliaa se nyt tykkää meille heiluttaa, ja Gabriel Paulista, sillä on aikamoinen lista asioista.
en mä tiedä mitä mä selitän, 39 pakettia. Ja tsekataan vähän mitä täällä edes on. No avataan nyt tossa toi Electrum Players paketti, kun se on kummitellut mua ties kuin kauan. Mä en oota tältä paketilta yhtään mitään, mä vaan haluun sen pois täältä storesta. Se on siis ollut iät ja ajat. No vähintään, no ei se nyt, vähintään 83, ei se niinku voisi paljon huonomminkin. Tai olisi voinut paljon huonompikin olla. Se oli, no 84 Lucas Digne, ei ollenkaan huono Electrum Players paketti, ei tietenkään totsia, mutta no oletuksena vähän näissä on näissä tots-pakettien avauksissa, että totsia emme saa. Mä oon pahoillani, mä oon vähän kyyninen nykyään näitten pakettiavauksien suhteen, koska mä haluaisin niin paljon sen hyvän totsin. Mä niin paljon odotan sitä, että se sininen tulisi sieltä, mutta se ei tuu sieltä. Uruguay, toppari. Joka mahtaa olla, oliko se Jimenez kenties, koska vähintään 83. Ei, se on Coates. Coates tulee kans muuten joka. Tuliks Coatesista ei tainnut totsia tulla? Jos siitä olisi tullut, niin mä olisin niinku 100 varmasti saanut sen. Niinku, mä olisin voinut lyödä vetoa 1000 eurosta, että saan Coatesin. Rare Electrum Players paketti seuraavana. 12 pelaajaa, 6 kultaista, 6 hopeeta. Kaikki rareja ja 182 reitte pelaaja. Varmasti. Ihan hyvältä paketilta noin niinku paperilla vaikuttaa, mitä se sitten todellisuudessa tulee olemaan, sen saamme tietää juurikin ihan kohta! Yes, come on! Se on MLS:n pelaaja, se on 89, bye bye. Se ei ole Serie A-totsi, mutta pääasia on, että se on se sininen kortti, koska niitähän me tultiin tänne hakemaan. Ja tänään saadaan päivän ensimmäinen Team of the Season pelaaja. Se on amerikkalainen, ei mitään hajua mikä New England Revolution-niminen joukkue. Ja se on Buy-niminen kortti. Ja tämähän kelpaa meille oikein mainiosti täältä näin, ja myös Jadon Sancho sieltä samaan syssyyn. Katsotaan nyt nopeasti hintaa, tuskin ihan hirveästi, joku 30 ton, oho, joku on tarjonnut aika paljon, siinä on varmaan jonkinnäköistä coinsien siirtoa meneillään. Tosta heitetään klubiin Diallo transferlistalle, ja iloisena poikana mennään avaamaan lisää paketteja, koska pikkuhiljaa me päästään siihen, mitä me oikein ollaan tultu tekemään, eli nappaamaan niitä Team of the Season pelaaja. Rare Mixed Players paketti seuraavana, 12 pelaajaa, 4 kultaista, en mä jaksa luetella, avataan vaan se paketti. Vähintään 181 täältä on luvassa, joten olkoot se joku pirun hyvä pelaaja. Se Rafael Leao tai Dybala, se olisi niin komia kortti saada. Se on jotenkin, se on niin harvinainen fiilis, kun se totsi tulee sieltä mulle. Siis en tiedä, voi olla, että te saatte totseja joka paketista, mut mulle tulee semmonen niinku vitsit, semmoinen yes-fiilis, kun mä oikeesti näen, että se on se sininen, koska niin kuin sanoin, se on oikeesti ollut harvinaista herkkua nyt tässä Fifassa, se sinisten saaminen. Ei missään nimessä ole ollut helppoa. Tää me säästetään siihen, kun tulee niitä parhaimmat totsit paketeihin. Tämmönen spyrkylä me avataan tähän väliin, tästä mä en mitään odota. Ei sitä koskaan tiedä, voihan tuollaistakin jotain tulla. Nyt kohta pitää laittaa uusi kuvaus käyntiin, nimittäin mulla on vähän yli minuutti aikaa tätä pleikan. Kuvausohjelma on vähintään 83, Englanti, LV, onko se kriilis taas? Olikohan se eka kriilis, olikohan se tradable vai untradable, kohta se nähdään. No perhana, nyt pitää kriilisin poika heittää niin sanotusti käpälämäkeen, koska emme saa hänestä yhtäkään kolikkoa. Seuraavana, mikäs paketti me heitetään ilmoille? Täällä on vaikka mitä paketteja, joten Eleven 81 plus Serie A päkki. 11 kultarare pelaajaa Serie A:sta, vähintään 81. Oisko se totsi nyt? Oisko se niinku, nyt se haiskahtaa Team of the Season pelaajalta. Mä oon pettynyt, jos ei tästä paketista tuu Serie A totsia. Come on EA, mä tiedän, sä pystyt siihen. Nyt, anna sininen. Mihi Tarjan? 83. Jos sininen. Ei oo sininen.
Ei ole sinistä näkyvissä. Ei ole maata näkyvissä. No, ei voi mitään. Chapatta lähtee transferlistalle. No niin, lisää paketteja olisi tarkoitus avata. Avataan tällainen megapäkki, eli 35 tonnin paketti. 18 rare itemiä ja siellä on pelaajia sun muuta. Yksi vähintään 82 reitte pelaaja. Olisiko tässä potentiaalia saada jonkinnäköinen Serie A Team of the Season pelaaja? Ei, walkoutset on, se on Italia. Se on LV Napolista. Valitettavasti Insigne ei totsia saanut. Olisimme saaneet nimittäin äsken juuri totsi pelaajan. Insigne, mä tein, joo, heitetään klubiin vaan. Tosta joku player packi. Ja tosta muutama pelaaja lähtee suoraan transferlistalle. Ja näin me ollaankin sitten valmiita avaamaan lisää paketteja. Mitä mulla täällä on? Mä en itsekään ole kyllä kauheen tietoinen siitä. Täällä on näitä hemmetin laina tots. League One Tots Player Pack. Siinä voidaan ehkä tänään tolleen avata. Jumbo Premium Gold Pack olisi nyt vuorossa. Katsotaan, mitäs tää meille antaa. Toivottavasti jotain hyvää. Toivottavasti ei jää farssiksi tämä paketti. Odotan kyllä ehdottomasti innolla sitä, että mitä tää paketti meille tuo. Mä tiedän, mä aina selitän näitä samoja juttuja, mutta niin paljon mä haluaisin niitä tots-pelaajia, niin vähän niitä kuitenkin tulee. Pääasia nyt on, että me saatiin. Se on niinku pääasia, koska olisi ollut todella orpo-olo, että me ei olta saatu niinku yhtäkään. Tosta pari pelaajaa, tai ei pelaajaa, mutta pari itemiä quickselataan. Ja saamme sieltä muutaman hassun 100 coinsin, joilla ostetaan vaikka, en tiedä mitä, voitais joku uusi talo vaikka ostaa. Two player pack tosta, tai two players pack. Voisiko tästä olla jotain hyötyä? Nyt. Ei. Come on! Baumgart, Alex Telles. Transferlistalle. Ja nyt. Voi pojat. Mitä on tullut tehtyä? Meillä on seuraavana Rare Electrum Players Pack. Tästähän me saatiin se totsi. Tästä, se on tää paketti. 12 pelaa, 6 kultaista, 6 silveriä, kaikki rareja. Ja vähintään 82. Pyörähdetään. Ja toivotaan jälleen sinistä. Jos tästä tulee sininen, niin mä tuun haaliin. No ei tuu. Ei tuu. Joten unohdetaan se lause. Se on Harry Maguire. Ilman kos Harry Maguire ei saanut Team of the Season -korttia tältä kaudelta. No ei saa pelleillä, koska ei saa kiusata, sanotaanko näin. Se ei ole kellekään kivaa. No niin, nyt me nähdään kaikki paketit, mitä meillä täällä on. Täällä on myös Eredivisie Tots. Nää lainatots paketit, nää mun pitää kyllä avata. Niinku silleen itsenäisesti, koska ei nyt herrajasta ruveta niitä. Mut Jumbo Premium Gold Players paketti, tästä voitais vielä 24 kulta pelaaja, 7 rarea. Sinänsä semihyvät chanssit sille, että vois tulla, voitais saada ehkä se tots pelaaja. Se olisi niinku kivaa. Serie A:sta, se olisi niinku hyvinkin, se olisi tosi kiva juttu, mutta aika näyttää, että tuleeko sieltä sitten lopultakaan sitä kuuluisaa herkkua ei tule. Saksalainen, mahtaako olla Gosens, mikä me jo tänään aikaisemmin saatiin. Ei nähdä vielä. Ei, se oli Bert Leno, joka meillä on jo. No, mutta näin pienellä kikalla me saadaan. Okei, Calvert-Lewinin kanssa tämä ei toiminut, Svenssonin kanssa toimii, ja Edgar Badia tottelee mua kiltisti, joten nämä herrat lähtee, ja Dominic Calvert-Lewin saa sitten kitua mun kanssa ihan rauhassa. No nyt tehdään niin, että avataan vielä joku paketti, sit avataan Ranskan liiga Tots-paketti, ja katsotaan sitten, että olisiko se sillä selvä. Täällähän on pari 100 tonnin pakettia. Täällä olisi
myös yksi Rare Players Packi. Niistä ei kyllä mitään hyvää meille ikinä tuu, joten avataan tällainen Jump Premium Gold Players paketti, sit avataan Ranskan liigan totsi, sit se on tältä päivää siinä, koska sit mä tuun tekemään vielä toisen Serie A tots pakettien avauksen, joten ei nyt hätäillä. Nyt ei hätäillä tämän asian suhteen. Tästä paketista, jos tulee totsi, niin Mä en tiedä, mä en keksi mitään hyvää juttua nyt, että mitä mä sit tekisin. No katsotaan. Kyllä! Come on! Se on Espanja, se on maalivahti, se on Ude, no se on Fernando Almeriasta. No, totsi. Come on. Sitä me tullaan hakemaan. Ude Almeriasta Fernando. Tässä voisi olla meille potentiaalinen maalivahti tulevaisuutta varten. No ehkä ei Fernando mene ihan siihen kastiin. Tai miksei? Yes! Saatiin päivän toinen totsi. Tää ei myy kyllä mitään. Se on niinku fakta. Mutta pääasia on se, että saatiin. Des Fabian. Ei lähde mites Pakambu. Ei lähde mites Isi. Mä sain Isin paketista. Oisko siinä hyvä clickbait? Sain Isken paketista. Mä tiedän mitä nyt selitän. Yksi paketti vielä, niin se on varma tots. Se on Ranskan liigan Team of the Season pelaaja. Ja jos me nyt saadaan joku Mbappe, Messi tai Neymar, se olisi vaan niin hullu, mä en pystyisi henkisesti sitä käsittelemään. Siinä se on, League A, Team of the Season Player Pack. Mähän sain 2 totsia Ranskan liigasta, Klausin ja sitten Terrierin, niin toivottavasti mä en saa niitä, se ei olisi kivaa. Mut joku hullu siitä hullusta hyökkäyskolmikosta. Se olisi vaan niin upeeta. Kädet ilmaan. Come on. Nyt. Ranskan liiga Team of the Season Player Pick. Älä petä mua. Jos se on joku Argentiinan lippu tai Brasilian lippu. Jos on Brasilian lippu, mä tiedän, että se on hyvä. Se on joku Marquinhos tai Neymar. Se olisi ihan hullu. Kumpi tahansa. Nyt. Mikä maa? Se on Portugali. LP. PS. No se on Nuno Mendes. 93 rating. Onhan tää hullu. Onhan tää on ehdottomasti, tää menee kyllä suoraan, mä en tiedä miksi mun ääni kräkkäs tolleen. Tää menee suoraan mun squadiin, kyllä, koska mulla on niinku LB-nä RB Klaus, niin Nuno Mendes menee kyllä sinne suoraan. Ja hyvä paketti, en mä voi muuta sanoa, ehdottomasti siis, Nuno Mendesilläkin varmaan ihan mukavasti hintaa. Tää on tietysti untradeable. 161 tonnia se näyttää. Ja hyvä, siis oon tyytyväinen tähän. Ois voinut olla joku paljon huonompi pelaaja. Yes. Noin 160 tonnin pelaaja heitetään klubiin. Tätä tulemme varmasti käyttämään. Tota tulemme varmasti testaamaan. Elikkä nyt saatiin 3 totsia. Yksi niistä oli varma totsi, joten se on niin ja näin. Voiko sitä laskea, mutta totta kai me lasketaan. Joku päivä on vielä tulossa toinen Serie A Team of the Season -pakettina, vaan mä lupaan sen teille, ja toivotaan, että siinä saatais sit myös näitä Serie A -totseja, koska se saldo jäi tänään hyvin köyhäksi ja pieneksi, mutta eiköhän se siitä vielä jossain vaiheessa kohene. Nyt, kertokaa kommenteissa, mitä te olette saanut näistä paketeista, jos olette niitä availleet, ja voidaan vähän keskustella, että kummalla on ollut parempi tuuri, todennäköisesti teillä. Joo, nähdään huomenna, nyt se on moi.